No heipä hei katsojat, pitkästä aikaa. Joo, tää kanava on vähän niinku jäänyt unohduksiinkin, mutta ei hätää, mulla on uusi kanava nimellä Codex Lovers. Ja siellä löytyy jo muutama, tai yksi niinku musiikkivideo meikäläisen musiikkiuralta. Ja sit yksi short video löytyy sieltä kans. Ja käykää tsekkaa se kanava ja näin. Ja tosiaan niin tää on vihoviimeinen video mitä mä tälle kanavalle kuvaan, kun me ei olla niinku edes, mä en oo mihinkään enää noista tää filmiporukan jäsenen kanssa yhteydessäkään. Niin mulla on nyt sit se uusi kanava Codex Lovers ja me kuvataan emännän kanssa sinne, nykyisen emäntäni kanssa sinne sitten maideit ja kaikkea tämmösiä perhearkea perheen pienimmän kanssa. Perheen pienimmän ja emäntäni kanssa. Ja no siinä tulee ensimmäinen video, mitä mä uskaltaisin luvata kuukauden sisällä. Tulee ensimmäinen video sinne, että tulee toi meidän perheen maidei sinne sitten tänne YouTuben puolelle. Jees.